kuvaa sen nyt. Joo. Venä, älä venä. Mä ottaa kiinni. Ei mua, en mä kaas. Noni, No, joo, kyllä kuva. Matta, laita silmät kiinni. Mä haluun näyttää, vittu mä haluun näyttää. No vittu jos se kaadu. Vittu mä kaadu. Anna paukku! Noniin, ääne yhteen. Nyt! Ui. Yrit löi jo kerran, ei mennyt paska. Venä, pitää Ääne katsoa oikein. yhteen. Nyt! Takaraivo. Ai. Vittu pyö, älä siinä. Tää pyö. Venä, vittu. Hala! Hala! Se ei oo rypy lähellä. Arva mitä täällä tapahtuu. Toinen puoli. Se ei oo lähelläkään rypy. Kovempaa, vitusti kovempaa. Vittu. Tää on ihan perseestä. No ei oo noin hiljaa. Rygene. Ei. Pitää vähän motskaa tuohon. Rygene. Ryypy. Ryöskele. Ryypy. Ota pois